Noniin, hyvä peli sitten. Ei, oman. Sitä vaan. Yksittäinen mun. Kyllä sitä jätä vaikka. Siellä. Näkyykö ne pojassa? Julle, Vili, tämä lähellä. Ui! Lähempänä pitäisi olla bensiin. Huolella ja prässää pois se. Enää Allu. Voita se ja eteenpäin. Maa pitää olla siellä. Mikko, alaspäin. Alueelle. Ja pois, pois. Väliä kätteen. Älä mene, just noin, juuri noin, hyvä. Hei, hereille! Lenni lähemmäs! Lenni mukaan, Lenni! Ei, keskeltä Mikko ja muut mukaan! Toppari kanssa! Julle pyydä! Julle aloite! Ai, uudestaan! Alu! Jos tulee tää sun alla, niin mene sinä ylös sitten! Alu alaspäin! Tiivis keskusta! Näin Julle, ei pääse! Näin ja rohkeasti itse! Pitää tulla antaa se! Maalille! Hei, kunnalla siellä täällä laidassa! Kunnit ei lopeteta, vaan se näyttää, että Sininen nyt töitä yhdessä, hei! niin ei oo. Lenni hereille! Oi, mitäs? Julle, Vili, sitä lähekkäin ja Lennin kanssa sama homma. Ja taas koko ryhmä! Koko ryhmä! Iske Vili! Vili keskustat! Laskee! No mennä vaan pitkälle, joo! Ja pressi heti! Kiinni nyt tarkempaa siis! Se pääsee aina syöttää nyt bensiin! Hei, selässä! Selässä työssä! Nopeesti vaan! Jos on heittämään valmiina jo! Hereillä nyt! 89, hei! Nyt! Ruvetaan pelaa! Heittämään nyt! Käsiä Johannes! Hirveän vaikea tulla sit läpi! Hoita! Avusta! Laske! Saadaan se! Kakkonen! Alu tulee! Pallo haltuun nyt jatkaa! Hyvä ja nopeesti! Pudota jatkaa! Voita se! Pallo haltuun! Älä hyppi! Loistava haasta Julle! Aivan! Allu liiku! Pois tieltä! Vielä! Tarjo Vili! Hyvä rauha! Ja ryhmä, Julle! Keskusta aina lähtötilanne, pallo toisella pelaaja! Mikko! Ylöspäin! Allu, katso oma pelaaja! Katso niin! Et mene! Voita Lenni! Allu perään! Voita Allu! Ja kakkonen Julle! Men sun pallo! Sun pallo! Ja menee! Voita!
Hyvä Jaska! Ottaa esille Julle! Älä jätä kesken, ei pääse kääntyä! Rässä! Autaita! Okei! Kasiisi vaihtaa keskikenttä, kaikki vaihtoon! Jaska vaihtoon, Saska! Katsokaa uudet omat pelaajat! Au nyt tarkemmin! Katso oma pelaaja! Sano kuuntelee hei! Äijä nyt iisisti hei! Ihan täysin menette vielä. Taas oma paikka, hyvä Julle! Allu oma pelaaja! Tätä 5-9! 5-9 Allu! Ei mitään tänne näin, meillä on pallo! Joni, täällä on sun paikka! Pallo enemmän ylöspäin ja laitaan! Pallo tulee sieltä, niin se pääsee pelaamaan! Nyt on liian nähdästä siellä, pallo leveille! Joni, ota vaan vielä tänne! Enemmän vaan! Tuu Joni pois sieltä, nyt tänne päin! Tänne päin! Tää tyhjää kohta! Sielläkin! Nyt Puhe! Nyt sulla on tilaa! Älä tuu! Voit mennä ylöspäin, voit mennä vieläkin ylöspäin! Joni, silloin kun tuolla on meillä pallo, sit tuu vaan ottaa se tila tänne ja sit ylöspäin vaan. Nyt kun menetettiin pallo, niin just toi, vaan mennä alaspäin. Mitkä ylös! Mitkä ylös! Joni taas! Nyt kun Mitkä ylös! Niin kulma siellä! Ei, mitä tapahtuu? Se on punainen silloin. Olli, tuu pois sieltä! Olli, pois sieltä! Ei oo Olli järkevää tule! Ja povaa! Eteenpäin vaan! Vai! Allu tulee! Pyydä Julle! Taas! Muut liikee! Mikko valmiina menee kanssa! Allu puolustaa! Joni, alaspäin! Hyvä! Alaspäin, Joni! Auta, Julle, jaksa! Joonas taas valmiina, hei! Missä meidän keskikenttä? Julle! Kalle! Pitäis olla omassa boksissa! Täälläkin pikkuhiljaa puttoo, hei! Kulmaa pitää etsiä nyt mukaan! Noi on kaikilla Janilla on siellä! Hyvä Julle! Veto! Jalka itelle, kannattaa pelaa! Ei, Leo!
Sinne tulee jo Lenni alaspäin, käy ja katso pelaaja! Toni level vaan! Level! Ota alas! Toni Kato Tonia level! pystyy kantaa! Mene! Lenni peliin mukaan! Lenni hirveä kiire! Vielä! Hei! Pelaa! Pelaamaan nytten! Jätkät hei! Tää on viimeinen kerta kun lopette pelaamisen! Ihan oikeesti! Ei mikään käsiä levittelyä! Nyt pitää voittaa pallon! Pallolle nyt se! Okei, ootteko te valmiina? Pallo maahan ja hyvä syöttö omille! Pientä hölkkää edes takaisin, pistää hereille. Voita! Mä Lenni! Sulla tai jonain, jos ollaankin. Sulla on se Loistava ja nousee! Koko ryhmä! Ja, ennen on minne 3. Mikko, kosketus siihen palloon! Teo! Kun sä et tiedä mitä Venäjän takana pallo on, ihan keskelle! Autoa siellä mä ole se magneetti. Me pelattavat kanssa lyhyesti, ei kannata putkea Tule. laittaa. Vaadi sitä palloa itselle! Oli lyhyt Danille! Vaan jo! No ja sitten leveille tänne nopeesti! Töitä, hei! Mä olen Karvi. Lenni, pelaa kiinni! Hyvä Vili, hyvä Leo, näin just, ja voita Pallo se! päällä, no just! Hyvä! Ite! Voita se Leo, hyvä! Vielä pallolle! Saan se sulle! Näin just, mene ohi vaan! Pidä laita nyt! Hyvä ja kaikki nousee taas! Topparit nousee, Kalle nousee! Rob! Kunnolla nyt juoda sämpiä siihen palloon! Hyvä! Siihen! Puolella! Hyvä Julle ja alueelle! Ilman sitä, se Hyvä Julle vielä! Hei! Nouse! On parempaa jo! Hyvä Julle! Alluliike! Laitaa kohti! Leo tulee hakee laidasta päin. Sinne eikä laitaa vaan! Näin, se on hyvä! Hyvä! Iisisti! Liike! Tue Julle! Tue! Se! Sieltä on meidän pallo! Pitäkää se pallo vastaan! Lenni käänny jo ja liiku ja katso pelaajat kiinni! Pelaa sieltä vaan! Voitko sä tohat uusi? Toni on valmiina, joo! Vaikea on siihen iskee! Hyvä! Hyvä Julle! Koko ryhmä liikkuu! Auta Julle! Pakko oli ottaa tuolla! Julle! Hei, Pep! Pitäis olla jo! Allu alaspäin! Töitä jätkät! Allu oma paikka! Allu tulee! Käsi! Vai Johannes, hyvä Vili!
mennään 3-1! Vielä! Hei! Loistava Johannes! Miten se voi mennä tuohon? Hei! Älkää lopettako sitä pelaamista vaan ylös sieltä! Omat paikat! Tiivis, hyvä Leo! Hyvä Mikko! Vielä vaan Joni, prässi päälle vaan! Varo selkää! Mitä? No. Siitä Ossi tulee antaa vaan pari! Joo, eikä yli Ossi sitten, muista! Kuuntele! Pari minuuttia! Ohje! Alue! Noni, kun Donikko on kaveriksi siihen. Ei tarvi oma, Josi! Voita! Pois se! Hyvä Lenni! Ja palloa kahti! Hyvä yritys oli! Hei, rautakauppa. No aines tuo pallo rakkaralle reunalle! Pallo on niin nopea, että se on vaikea siitä. Vili pyydä! Elä, pomppaa. Meet Joonas Hämmän paikalle. Joonas Hämmän vasen keskellä. Mitkä? Loistava ja... Mene! Mene! Hyvä Joni, ehit sen, Alas, hei! Hei! Hyvä oli. Hyvä Joni. Hyvä Johannes. Ei kentälle. Avaa yli vaan! Kalle, missä on sun mies? No ja taas liikitteet! Kalle vaihtoo, Joni vaihtoo ja Joonas Hämmän. Joni, älä heitä vielä! Joni, no enää vähän! Kalle vaihtoo! Joonas Hämmän vaihtoo ja Joni vaihtoo! Joonas Hämmän vaihtoo! Allu, kato taas pelaaja! Voita Julle! Voita se! Hei, lähelle! Kiinni vaan! Ota kiinni se, hyvä. Heti vaan! Tää juostaa! Ilmo ylöspäin! Benjamin ihan laittaa sinne jo! Benjamin on! Katso pelaa kesken! Voita Julle! Voita pallolle! Laittaa pitkin! Nyt omaa kiinni! Ossi lähempää vaan, Pekku lähempää vaan. Pallolle! Astuu noin vaan, palaa hei! Allu! Mene riparille ja pistä se sisään! Riparin sisään! Markus, musta Viimaa pitemmälle, Toni! Pidemmän! Ei jättää takana on yksi pelaaja! Eikä maali väliin!
haluat heittää? Missä se on? Oma pelaaja! Koko puolen. Mä oon ihan mun. Mä oon teillä, kun se on